Huomenta. Tuossa on appelsiini kuorittuna. Siinä on syötävä osuus tuossa oikealla ja tuossa on kuoret tuossa lautasella. Pidemmittä puhetta, mikä on kuoren osuus painoprosentista appelsiinin alkuperäisestä kokonaispainosta. 28%. 28% siis painosta ajetaan merten yli jostakin maasta Suomeen ja myydään täällä elintarvikekaupassa ja kaikkien välikäsien katteiden jälkeen, niin se myydään kilohinnalla täällä kuluttajalle, eli elintarvikeasiakkaalle. Niin sitten että miten tämä liittyy metsätalouteen, niin kyllä tämä muuten liittyy aika pahastikin. Tämä liittyy sillä lailla, että tuo viljelijä joskus aikanaan siellä jossakin on myynyt tuon appelsiinin kilohinnalla ja se myy 28% ilmaa sitten tänne länsimaihin, suomeksi sanottuna, niin pitkän matkan taakse. 28% myy ilmaa, niin miten tämä liittyy metsätalouteen, niin no se on kasvattanut mahdollisimman isoksi tuo appelsiinin, kun se myy sitä kilohinnalla, niin metsänomistajan kannattaa kasvattaa puut mahdollisimman isoksi keskimäärin runkokoko huomioiden. Puuyksilöllä ei ole mitään merkitystä, että onko se pieni vai iso vai se keskimääräinen koko, niin se on se ratkaiseva. Niin sitten kun se metsänomistaja myy kuutiohinnalla sitä puuta, niin sitä kuutiosta maksetaan eikä niistä runkolukumäärästä. Ei varsinkaan niistä runkolukumäärästä ei makseta. No toinen seikka tietenkin on se, että kun tässä merikuljetusta jos ajattelee, niin esimerkiksi Suomessa valmistettua paperia on viety vaikka mihin. Esimerkiksi Kiinaan aikoinaan hirveitä määriä, mutta nykyään ennen vie sellua, niin siinä on vähän järkevämpi ajatus sitten sen painon suhteessa siihen valtamerikuljetukseen. Niin tässä tämä. Kasvattakaa puut isoksi. Ei niitä pikkurisuja kannata myydä.